Uutisiemme toinen päivän sankari on vepsäläinen kansankuoro. Se juhli merkittävää syntymäpäiväänsä Karjalan kansallisen teatterin lavalla. 85-vuotias kuoro esitti uuden konserttiohjelmansa, millä ilahdutti kansan musiikin harrastajia ja asiantuntijoita. Juhlakonsertissa on 85 vuotta täyttänyt vepsäläinen kansankuoro välitti katsojille rikasta monivuotista historiaansa laulujen ja tanssien kautta. Ohjelmaan kuului vepsäläisiä ja venäläisiä kansanlauluja, tansseja ja leikkejä. Kaikkia niitä on hartaasti harjoiteltu lahjakkaan Ludmila Melentjevan johdolla, joka on ollut kuoron vetäjänä yli 40 vuotta. Hän tuli tutustumaan kuoron ohjelmistoon vuonna 1978, kun opiskeli Petroskoin konservatorion viidennellä vuosikurssilla. Siitä lähtien hän on ollut korvaamattomana vepsäläisen kuoron johtajana, joka on säilyttänyt kuoron joskus vuosikymmeniä sitten esittämiä lauluja ja tuonut ohjelmistoon uusiakin kappaleita. Ajan mittaan olen tullut viisaammaksi ja kehittyneemmäksi. Kanssani on kehittynyt myös kuoro. Aika asettaa meille uudet tavoitteet, jotka olisivat mielenkiintoisia niin kuoron johtajalle kuin osallistujillekin. Tämän päivän kuorossa käy eri-ikäisiä ihmisiä, vanhempia ja nuorempiakin, naisia ja miehiä. Meidät yhdistää yksi ja sama tavoite, vepsäläisen kulttuurin säilyttäminen. Luulen, että meitä odottaa paljon uusia mielenkiintoisia tehtäviä ja uusia konserttiohjelmia. Ludmila Melentjevan suuri panos venäläisen kansankulttuurin säilyttämiseen on korkeasti arvostettu. Hän on Karjalan ja Venäjän ansioitunut kulttuurityöntekijä. Hänet on useasti palkittu eriarvoisilla kunniakirjoilla. Vuonna 2009 Ludmila Melentjevalle myönnettiin Venäjän sielu -valtion palkinto. Hän onnistui houkuttelemaan kuoroon myös nuoria laulajia, mitä hän pitää ylpeytenään. Juuri heidän kautta vepsäläisten perinteet ja tavat voi siirtää eteenpäin seuraaville sukupolville. Minä voin sanoa teille, missä meidän huoras kaikutti mies omnor, missä vepsan pajo ja kaiken pajo abutab kaikille miehille, eledä luies jäi ja hyviä ja Илостуда и чин элул. Вот. Ну, а, мина а, натин мише тямби тёвует кулишта луяс хювет программат а, и хювет пайвет, и мише а, теет войболда хювя сур ихастус, а, и мише теле вой а, мельхе олда меден пайвет, и меден вепсан фольклор, а, нецом луяс Луэс Ванх фольклор, нецевом меден кальхус, конс миней кюзейба тулда хорали. Мири оле Луэс Мельхе, мина пробын и мина ятин хорас. Конс мина олен пахиш мелиш и мина воин тулда репетициях, а мина воин паэта да юхтес меден рахвахали, меден кесебраниканке, вот, и мили лином паримба. Вепсäläinen kansankuoro on tasavaltamme vanhempia yhtyeitä. Se oli perustettu vuonna 1936 vepsäläisen koreografin Vasili Kononovin aloitteesta. Kuoron pitkältä taipaleelta on kertynyt kymmeniä, ellei satoja lauluja. Kuoron johtajat keräsevät venäläistä kansantaidetta kylissä, muokkasevat niitä ja käyttävät omissa konserttiohjelmissaan. Nykyisen kuoron osallistujista löytyy myös niitä, jotka lauloivat yhdessä kuoron edellisen sukupolven edustajien kanssa. Minä muistan netsen aikaan, kun minä tulin horha. Voi bolda netsä omtio enempä 20 vuotta. Netsä oli lujas mukatti hivä aik, missä minä olin vielä nuori. A vanhit oli horas jäi. Поэтим, может, ванха, вепсан поет. Как керт, не далишь, кередамы, конц поэтам, танцы. Но вел ома, может, айгат, кут вот нюгуни, конц мё воем кередазе и энемба. И вой псану да мисе мё олем кут юкс канц. Конц туап узь войсь, вай той же праздникат мё кайкучен праздником олем юхтес. Конц олет ома нимпят, мё мугаж на олем юхтес. Нет, се вой псану да ом
missä hor on kut minun elo mugajno. Ja minä näin, missä kaikut tekken paeta horas on mugati mieli. Люди поют, говорят, на наши слезы летят. Ушли слезы, слезы додавили нас до беды. Куорон 85-vuotispäivän juhliin saapui myös virkamiehiä, jotka palkitsivat kuoron laulajia kunniakirjoilla ja kiitoskirjeillä. Ludmila Melentjeva sai Karjalan tasavallan päämiehen myöntämän kunniamerkin, eikä suotta. Hänen johtamansa kuoro onnistui kehittämään vepsäläisten ainutlaatuista kulttuuria. Sen esiintymiset on huomattu Venäjän eri kaupungeissa sekä ulkomailla, Norjassa, Suomessa, Ruotsissa, Unkarissa, Puolassa ja Virossa. Kuoro oli kaikkialle lämpimästi tervetullut, eikä viimeinen konsertti Petroskuissa ollut poikkeuksena. Vaikeasta koronatilanteesta huolimatta katsomo oli täynnä väkeä. Minä olen osa, missä voin tulla kundilta 25-vuotiaan horan, webslejen, armhan horan. Minun korville saamme armhembom. Konsertin lopuksi vepsäläisen kansankuoron osallistujat esittivät yllätyksensä, joka räjäytti katsomon. Петун Овараман Савич, Ван Трофимов, Владимир Слава, Фалина Малышева. Вестит Карьяла, Петроской.